Ennen kuin aloitamme sisällysluettelon ja koko tekstin muokkaamista, voisi mennä tähän rakennenauhalle ja katsella, löytyisikö täältä sellainen teema, joka olisi jo sopiva meidän tarkoitukseen ja meidän makuun. Jos sellainen löytyi, mutta jos värit eivät oikein miellytä, voimme mennä samalla nauhalla teeman väreihin ja valita sieltä sopivampi väriskaala. Jos tämä ei vieläkään sovellu, voimme muokata näitä eri otsikkotyylejä. Voimme aloittaa pääotsikosta, eli otsikko 1. Ja tätä haluan ehkä suurentaa, lihavoittaa ja tekstiväriksi valitsen mustan. Jos en halua muutella jokaisen otsikon ulkonäköä, valitsen täältä tämän otsikko 1 täältä tyylimalleista, oikea klikkaan ja valitsen päivitä otsikko 1 vastaamaan valintaa. Ja valintahan oli tämä muokattu. Ja näemme, että nyt jokainen otsikko 1 mallin mukainen teksti muuttui tämän mukaan. Jos tämä ei miellytäkään minua, voin muutella sitä vielä kerran. Ja nyt olen aika tyytyväinen tähän. Ja seuraavaksi muutan toisen tason otsikkoa. Ja näin voin jatkaa, kunnes olen tyytyväinen. Jos tämä olisi tieteellinen julkaisu ja haluaisin numeroinnit näihin otsikkoihin, sekin onnistuu helposti. Kappaleen muokkauksesta löytyy numerointikirjasto, mutta tämä ei ole se oikea, vaan oikea on tämä viereinen. Nyt näemme, että oikeatyylinen numerointi tuli automaattisesti koko tekstiin. Otsikko alkaa tässä kakkosella sen takia, että edellisellä sivulla löytyy kappalevaihto ja se muuttui tässä automaattisesti yhdeksi omaksi kappaleeksi.